Avoimella julkaisemisella tarkoitetaan tieteellisen tiedon vapaata levittämistä tietoverkossa. Julkaisu on avoin silloin, kun se on sekä tiedeyhteisön että suuren yleisön avoimesti luettavissa, tulostettavissa, linkitettävissä ilman esteitä. Avoin julkaiseminen tulisi olla luonnollinen osa tutkimusprosessia. Avoin julkaiseminen ei saisi olla mikään ylimääräinen tehtävä, mikä tutkijan on tehtävä tutkimusprosessin päälle. Tämän avoimen julkaisemisen tulisi integroitua osaksi tutkimusprosessia, ja tämä edellyttää tutkimusorganisaatiolta keskitettyjen palvelurakenteiden tuottamista. Ja tällaisia tullaan myös tekemään, sillä jo nyt suurin osa tutkimusrahoittajista vaatii avointa julkaisemista. Ja kun näitä keskitettyjä palveluratkaisuja rakennetaan, tarvitaan yhä enemmän myös avoimen tieteen asiantuntijoita, eli teitä.